voisitkin sinne syödä. Meillä nyt puoleen väliinkin tästä saisi melkein tulla pienet sakat jossain isolla tehtävällä. Noniin. Nyt taas. Ei aina pyörittää. Joo. Aina pyörittää kiinni niin kovin. Se on semmoinen ote, että sitten ei aviomies pääse pakoon. Eikä kukaan muuta mies. Puhalla aika puhu sinne. Anna mennä. No nyt käy tosi puolesta. Mulla näkyy täällä päässä, ei näy siellä apassa. No sieltä Vierailijoissa. Miten sä teki teit? Ei kai sä ime varmasti. Ei täällä kyllä täytyy sanoa. Sä oot nyt ensimmäinen 10 000 ihmisestä, kun on vielä saanut ilmoittaa. Se on lapsiastaan. Annetaan se olla sun hatkeen suoli päässä. Niin jo. Aika hieno. Mutta pidä myös sitä niin, että ottaa valokuvaa. Pidä se näköinen kuin... Tää oli huomattavasti pienempiä nyt vaan. Se autoasema näyttää. Tää on Suomen ensimmäinen umpinainen auto. Otetaan sulle toinen auto. Ei oteta. Nyt joku muu saa olla tai... Eikö sä halua kokeilla?